kysyi, että ootko kuullut tätä seuraavaa esittävää biisiä, en ole koskaan sitä kuullut. Ja sitten rupesin kuuntelemaan ja se jotenkin liikutti mua aika vahvasti. Ja sitten mä soitin Millalle, että mitäs saisitko tästä uudenlaisen sovituksen tästä seuraavasta laulusta. Ja levytettiin se sitten Jouluni laululta albumille. Tämä on aika vanha biisi, mutta tätä ei ole levytetty montakaan kertaa. Varmaan tämä on toinen levytys tässä maassa. Ja tämän laulun säveltäjä oli joku kansakoulun opettaja Keski-Suomesta. Mutta hän on tehnyt upea biisi. Hiutaleet maahan leijaineen. Ooh.